Ja päivän viimeisenä areenan pääsee valtaamaan numerolla 13 Sir Sawyer Francis. Se on 3-vuotias FVB-ori, jonka on kasvattanut ja omistaa Raisa Francis. Tämän orin isä on Sir Arthur Carrus, emä Riverbank Expensive ja emän isä Riant. Sir Arthur Carrus on hyväksytty Oldenburgiin ja FVB:hen. Sillä on Suomessa 9 jälkeläistä. Sanna Moore on jättänyt Saksassa 51 hyväksyttyä orijälkeläistä, joista 35 on Hengstbuch 1 merkittyjä. Premium-tammajälkeläisiä on 105 ja kansallisella tasolla kilpailleita jälkeläisiä yli 1000. Näistä vaikealla S-tasolla kilpailleita yli 80. Sanna Mooren jalostusindeksi on Saksassa 158. Sanna Moorella on Suomessa 51 jälkeläistä, joista 3 on hyväksyttyjä orijälkeläisiä ja 2 ensimmäisen palkinnon tammajälkeläisiä. Dorina R:llä on Suomessa 15 jälkeläistä ja näistä 1 on kilpailut Saksassa Inter 2-tasolle asti, orijälkeläinen hyväksytty AS-kantakirjaan ja 5 palkittu Varsoina ensimmäisellä palkinnolla. Davignon toisen jalostusindeksi on Saksassa 148. Tämän orin emä, Riverbank Expensive, on jalostusarvosteltu Suomessa toisella palkinnolla sekä B-palkittu jälkeläistensä perusteella. Sillä on 8 jälkeläistä, joista 1 tamma on jalostusarvosteltu toisella palkinnolla. Riant on hyväksytty FVB-jalostukseen vuonna 2005 ja se on hyväksytty esitarkastuksessa KVPN:n ja saanut 82 jälkeläistä. Suomessa Riantilla on 22 jälkeläistä, joista 4 tammaa on jalostusarvosteltu toisella palkinnolla. Ja 5 jälkeläistä on kilpailut Suomessa helppo A-vaativa B-tasolla ja 2 noussut PSG-tasolle saakka. Ja sitten rakennearvostelu tälle orille Sir Sawyer Francis. Tämä on ryhdikäs ja liaksikas nuori ori, jolla on lyhyt, paksu kaula, pitkä luusulautainen, jalossa on riittävä luusto, liikkeet ovat melko suorat. Yeah, we see again a good walk. Good from behind, maybe a little bit more active from behind sometimes, and covering ground is good. Could be a little bit more to get a higher mark, but we see a clear walk, nice over the shoulder. We see now a swinging horse through whole body, bending the joints, covering ground, enough. The trot, he make himself nice. In trot, he can carry the body. He doesn't need a lot of speed to get a good cadence. Also from behind, he's nice under the body, our opinion. And he has a nice schwung in the trot. The shoulder freedom is easy. He's willing and carrying. The body take the withers nice up. In canter, he has an easy stride in canter. Can carry himself in canter too. A little bit a croup high in canter, but he is a developed horse, and in future he can carry a little bit more, but he has an easy canter. He can make the flyings one side a little bit more easy than the other side, but when he is in the good rhythm of the canter, he can make also easy flyings. Good stride, not necessary to have a big speed to keep the balance. And what we think, when the group is a little bit more down, there's a future for this stallion in the dressage. Kiitos.